Joo, tuotti kaappareissut himaa ja mutta kun sitten poikkeuksellisesti vähän parin viikon sälät nyt yhdellä videolla, niin kuvataan nyt silti. Sumppa ja sumppa toimii Pellerom Gold 100% arabika 2.4. Joo. Oh. Diablo 4 julkaisu on vissiin tänään tai oliko se eilen tai jotain. Pitää pari päivää miettiä, että ostaako pelin pois. Joo, oh, jumpan himo. Joo, sitten lähtee katsoa Facebook pienemmät kassit ja kotimaiset täysmaittoa, kotimaiset rasvatot maittoa, staktivia mansikka, jogurtteja, sitten saariosta lihaperunan laatikko, kunnon arki ja ohlia piffit muussilla, sitten HK kanaviilokki, sitten pitkästä takaa kotimaiset kebab lastuu, sitten näitä tota, lihavierakoit halpisversioita, resmi sleepee, sitten vähän yli kilon verran tota, ruottalaista uutta pottua, portsakaalia, luumusäkki, tilliä, saunajuomat ja ruokapuoli oli tänään niin 36 euroa, kun tuolla on viime viikolla vielä jotain jäljellä, niin. Joo, sitten katsotaan Prisman loppuja ja Fazer SMX Originelli, mikä toi on. Sitten yksi sisuboksi, sitten Reepon mansikkapuikkoa. Sitten Ziffin WC-puhdistusainetta. Sitten Möllerin tupla isopakkaus, Tapakin dödö ja en nyt tuossa Tapakiskin on, onko siitä nyt 4-5 euroa noussut parissa vuodessa hinta. Sitten tuli perjantai haettua Prismalta, niin kun oli asiakasomistajapäivät, niin haettiin tommonen latauskaapeli 1 metriä ja sitten tommonen 25 wattin pikalaturi. Se on niinku 10 wattia parempi kuin mikä tuli puhelimen mukana. Ja. Sitten tuli vielä sunnuntaina käyty Prismalla uudestaan kävelleen ja tota noin, sieltä lähti matkaa tämmönen ECL:n siirrettävä ilmastointilaite ja siitä tuli tuommoinen kaukosäädinkin mukana ja sitten vielä noin ikkunanpeittovehkeet, niin oli 50 euroa toi säkki, että toi oli aika tyyrissä. Joo. Toivotaan, että tuolla nyt saisi tuon kämpä viileäksi. Niin. Kaiken maailman tuulettimiin vesijäähyä ollut tuossa 15-20 vuotta. Niin nyt tuosta sai 46 euroa sai alennusta pömpelistä ja sitten noin, siitä kankaasta sai muutama euron kaasi. Niin ja sitten pari viikkoa sitten tuli tuommoista uusi hyperäksä pelikuulokkeet tuohon, kun vanhoista hajosi sankani. Niin. Joo. Ei siinä muuta, niin oikein hyvää viikkoa taas kaikille ja tschommoro.